Tällä viikolla Oulu Sinfonia esittää Pähkinänsärkiä -baletista konserttiversion. Tämä Tchaikovskin iki-ihana joulutarina, jossa lasten lelut herää henkiin lastenkamarissa jouluyönä. Ja siellä on sitten nämä kaikki kuuluisat Sokerihaltijattaren tanssit ja Trepakit ja muut Tchaikovskin iki-ihanat melodiat. Miksi tämä kaikkein siirappisin ja romanttisin jouluperinne tulee nyt Ouluun, Jaakko? Ei se ole siirappinen. Ei se ole siirappinen ollenkaan. Mutta osut tässä kyllä niinku semmoiseen tietynlaiseen hermoon sikäli, että tuohan on se minun mielestä sellainen niinku mielikuva, mikä Tchaikovskin musiikkiin usein liitetään. Ja mun mielestä sillä on tekemistä semmoisen, miten mä kohteliasti sanoisin, ehkä tämmöisen länsimaisen tulkintatradition kanssa, mikä Tchaikovskiin usein liitetään, että niin kuin mikään ei ole tarpeeksi. Sitten jos kuuntelee venäläisten omaa esitystraditiota Tchaikovskin musiikista, niin se lähtökohta on usein aika toisenlainen. Ja asiat on ikään kuin selkeämmässä formaatissa ja rakenteet on vahvempia. Ja näin kannattaa kuunnella esimerkiksi vanhoja Leningradin filharmonikkojen levytyksiä Tchaikovskin sinfonioista, niin ei niissä kyllä kermavaahtoa hirveästi ole. Mutta Tchaikovski on ihanaa ja tunteellista musiikkia, tietenkin se on ihan selvä asia. Ja Tchaikovskin teosten joukossa Pähkinänsärkiä on kyllä mun mielestä erityinen. Se onnistuu olemaan hirveän kaunis. Siinä on lukemattomia yksittäisiä hienoja tunnelmia ja kohtauksia, ja sitten se on kuitenkin hieno kokonaisuus. Et siitä on monet sanonut, että sitä voidaan pitää tämmöisenä ihan niin kuin sinfonisena kokonaisuutena, ja tämä on se syy, miksi minäkin katsoin, että sen tuominen Ouluun nimenomaan tämmöisenä konserttikokonaisuutena, ihan puhtaana musiikkina, on järkevää, koska se todella toimii sellaisena, ja sattumalta se on tuommoisen ihan normaalin konsertin mittainen.